Tule vaan! Tule vaan! Tule mennä! Tule! Ylös! Istu! Istu! Maa! Riittää. Seiso! Tule! Tule! Mäki! Vai! Stop! Maahan! Maa! Käsky. Tule! Maahan! Käsky. Sivu! Maahan! Maahan! Taukot! Ruutuun! Ruutuun! Piste! Ylös! Istu! Joo! Istu! Istu! Seiso! Maa! Maa! Ylös! Maahan! Ruutuun! Tule vaan! Istu! Maahan! Täällä! Mahka tän! Ylös! Ylös! Tuostus pitää! Maa! Istu! Ylös! Noin niin paljon, niin sit se on kiva kuitenkin kokemuksena. Niin Pääsee ainakin kisaamaan. niin. Mutta kyllä me tietysti Hotti kannustetaan. Joo, en mä sitä epäile yhtään. niin. Ja sitten yritetään, että oliko ne viimeksi tokavikoja? Yleensä kollegat on ollut aina niin 3 viimeisen joukossa. Parannus. Yritetään siitä kunniasta saada pois. Paitsi jos katsoo rotumestistä, niin ollaan kyllä ehkä vielä alempana. Se on aika pahat tulokset. Joo. Siis kaikilla. Ei sieltä tullut kuin 3 niin kuin ykkösluokkaa. Joo. Niin kuin, että ykkösetöntä. Joo. Ei se mikään tuomarikaan ollut. Joo, ei, mutta oli siltikin, ettei. Ruutuun! Kuin alemmissa. Niin. Ruutuun! Ja Vai. ei ollut hyviä. Niin, Hyvä! Vapaa! ei ollut niinku tuomarista. Pois alta! Pois Stop! Maahan! Aika vallikasta. No se ei tapahdu muuta. Odota. Tänne! Stop! Epi! Voiko jo mennä? Maahan! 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 Siis se on vaan sovittu, että se on pitkä kerta. Hei, onko se Huomenna siellä. Jokainen saa Perästetään sitten sitä, että että jos onko siellä tullut vielä niitä palautteita? 2 on tullut, mitä mä en ole